No tota, mestari sulle, nehän sujuu hyvin. Et kyllä siinä tota, jätkien kanssa vaihdettiin hyviä juttuja ja nautittiin tuolla pitkin pääkaupunkiin, että täytyy sanoa, että kyllä oli hienoja päiviä, mistä ei kyllä paljon storyakin sitten kerrottavaksi jälkipolville. Mitä mä viime kautta kuvailisin, niin kausi oli totta kai tosi opettavainen ja monella tavalla tosi hieno kausi. Ja sitten tietysti loppujen lopuksi, kun päästiin nostamaan pokaaliin, niin olihan se aivan mieletön setti. No tota, siirtoa hyökkääksi, niin täytyy sanoa, että tämmöisenä perusluutena niin ei ole kyllä koskaan käynyt mielessäkään, että joulukuussa kävi parissa pelissä tunttaamassa ja sain kyllä ketjukavereita sen verran palautetta. Et ei ole kyllä siitä pelkoa, että kevään sattukin nyt muutama kiekko pomppimaan sisään enemmän kuin yleensä, niin ei ole kyllä siitä pelkoa, että kyllä jäädään puolustukseen vielä. No fiilikset siitä, että saa jatkaa Espoossa, niin on kyllä tosi tietyllä tavalla otettu ja on hienoa, että täällä saa jatkaa tehdä hommia, että itse se junnuna tuli Espooseen ja siitä asti niin ei ole ikinä ollut edes toiveena tai pyrkimykseen lähteä mihinkään muualle, että kyllä tämä on semmoinen projekti, missä on niin kuin ilo ja kunnialla mukana. Joo, kannattajille iso, jopa valtava kiitos viime kaudesta, että se mitä jaksoitte reissata meidän mukana, vieraspelejä oli sitten marraskuun Kajaanissa tai jossain muualla, niin se antoi meille kyllä ihan pirusti voimaa ja ensi kautta kohti, niin tulkaa Sankojoukkojen hallille ja nähdään heti syyskuun Jokereita vastaan kotona.